Moikka, mun nimi on Selene ja tällä videolla tehdään ihana kietaisuhame. Aloitetaan suoraan mitoista. Mun vyötärö on 112 senttimetriä. Mä lisään siihen 3 senttiä saman varaa. Voit lisätä enemmän tai vähemmän, ihan miten itse haluat. Yhteensä tästä tulee siis 115 senttimetriä. Lisätään siihen 20-30 senttiä ekstraa, koska kietaisuhameessa hameen päät menee toistensa päälle. Niinpä me tarvitaan vähän ylimääräistä, jotta me saadaan se hame kietaistua meidän ympärille. Mä päätin lisätä 20 senttimetriä, joten lopullinen vyötärö on 135 senttimetriä. Tää hamemalli on puolikello. Meidän pitää jakaa meidän vyötärö, eli tässä tapauksessa 135 senttiä 3,14 eli piillä. 135 jaettuna 3,14 tulee 42,99. Mä pyöristän sen 43 senttiin. Ja tää on tosi tärkeä luku muistaa. Tää on se säde, jolla me leikataan meidän vyötärö tähän hameeseen. Mä haluan, että mun hameen pituus on 92 senttiä samanvaroineen. Mitataan kankaan menekki niin, että lisätään hameen pituuteen vyötärön säde, eli 92 senttiä plus 43 senttiä. Ja kerrotaan se 2. Eli hameen pituus 92 plus säde 43 kertaa 2. 270 senttiä. Eli se on melkein 3 metriä kangasta. Leikkasin valmiiksi 3 metriä kangasta ja taitoin tämän puoliksi niin, että hulpiot on näissä reunoissa ja tässä on taite. Ja tämä kangas jatkuu siis tuonne päin sen 1,5 metriä, kerran se on nyt taitteella. Aloitetaan täältä taitteen kulmasta mittaamaan sitä vyötärön sädettä. Ja mullahan se oli 43 senttiä. Pidetään mittanauhan pää täällä ihan taitteen kulmassa, eli se nollakohta, ja mitataan meidän säde. Eli minä mittaan 43 senttimetriä tuota kulmasta ja otan useamman mitan eri kohdista, koska me yhdistetään sitten nämä mitat toisiinsa ja siitä tulee meidän hameen vyötärö. Tällä samalla tekniikalla voit leikata ihan tavallisen puolikellohameen ilman, että siitä tulee kietaisuhame, mutta siinä tapauksessa et lisää tuohon vyötäröön yhtään ylimääräistä, vaan käytät ihan sun vyötärön mittaa plus saamanvaroja. Mä yhdistän nämä mitat nyt toisiinsa niin, että mä näen, missä mun vyötärö menee. Tässä on siis se hameen vyötärö tai puolet siitä. Mun vyötärö saamanvaroineen ja lisineen oli 135 senttimetriä, joten tämän pitäisi olla noin 67,5 senttiä, mitä se onkin. Eli kaikki on mennyt ihan oikein tähän asti. Mä käännän tämän kankaan toisinpäin, jotta mun on helpompi mitata toi hameen pituus. Mutta tässä oli tää kulma, josta me äsken mitattiin se vyötärön säde. Ja tässä näkyy tää vyötärö. Hameen pituus on 92 senttiä, joten mä laitan tämän 92 senttiä tähän vyötärölle ja sitten merkkaan sen kohdan, johon mitta päättyy. Tässä on siis tämä mun hameen pituus saamanvaroineen. Nyt me mitataan täältä hameen helmasta ihan sinne samaan kulmaan asti, josta me alettiin mittaamaan sitä vyötärön sädettä. Ja mulla tämä mitta on siis noin 135 senttiä. Eli se on siis se säde plus hameen pituus. Nyt me tehdään ihan sama juttu tällä 135 sentillä, kuin mitä me tehtiin äsken sillä vyötärön säteellä, eli sillä 43 sentillä. Eli me mitataan tästä samasta kulmasta sinne helmaan asti, eri kohdista, jotta me voidaan yhdistää ne pisteet meidän hameen helmaksi.
Mä kiinnitin mun mittanauhan nuppineulalla tuonne kulmaan kiinni siitä 135 sentin kohdalta, jotta se pysyy paikallaan, kun mä otan näitä mittoja. Tää hame on meinaan aika iso, mutta mä näytän myöhemmin kuvan. Sitten kun mä oon leikannut tämän koko hameen, niin näet miltä se hamekappale näyttää. Valitettavasti tämä mun kangas ei myöskään ole tarpeeksi leveätä. Tämä oli vain 115 senttiä leveätä, joten mä joudun lisäämään tähän hamekappaleeseen ylimääräisen palan, tuon helmaan. Mutta mä leikkaan tämän hamekappaleen nyt ensin sellaisena kuin se on. Ja sitten mä näytän, miten mä lisään sen lisäkappaleen sinne. Mutta jos sulla on ihan tavallisen leveä kangasta, kuten 150 senttiä leveä kangasta, niin sulla ei luultavasti tule olemaan tätä ongelmaa. Mä yhdistän näitä helman pisteitä tai mittauskohtia nyt yhteen, jotta mä saan leikattua tämän hameen helman. Nyt mä leikkaan tämän hameen helman, ja mulla oli tässä saumanvara jo valmiina, joten en lisää nyt sen enempää tähän. Seuraavaksi leikataan hameen vyötärö, mutta vyötärölle meidän pitää lisätä saumanvara ennen leikkaamista. Ja se saumanvara tulee siis vyötäröltä tätä kulmaa kohti. Ja mä itse lisään 1,5 senttimetriä. Leikataan saumanvaraa pitkin tämä meidän hameen vyötärö. Tässä on siis saumanvara ja punaisella näkyy vielä tuo meidän vyötärön viiva siellä. Nyt tämän kulman voi ottaa pois, me ei sitä enää tarvita. Hame on nyt leikattu ja jos sun kangas oli tarpeeksi leveää, niin sä voit skipata tämän seuraavan vaiheen. Tämä on se puoli, joka mulla jäi lyhkäiseksi ja mun pitää yhdistää tänne lisäkappale. Yritän etsiä mahdollisimman hyvän kohdan, mikä mätsäisi tähän kuosiin, niin että tätä lisäkohtaa ei loppujen lopuksi edes huomaa. Tämä kohta näyttäisi sopivan tähän puolelle, ja mä asetan tämän lisäkappaleen ja hameen oikeat puolet vastakkain, ja neulaan hulpioista kiinni. Mä tarkistan vielä, että miltä tämä tulee sitten näyttämään, kun me ommellaan. Ja tämä näyttää oikein hyvältä. Multa puuttuu tästä hameen reunasta noin 20 senttiä, mutta mä leikkaan pikkasen extra tähän aluksi ja otan ylimääräiset myöhemmin sitten pois. Mä merkkaan tähän nyt suunnilleen, mistä kohtaa mä leikkaan tämän lisäkankaan irti. Ja mun hamehan on siis edelleen taitteella, ja mä oisin voinut leikata sopivan palan tähän koko helmaan kerralla, mutta mulla ei ollut tarpeeksi pitkää palaa, joten mä päätin lisätä nämä 2 osassa, niin että tuohon keskikohtaan tulee sauma. Mutta mä tuun asettelemaan tämän kankaan niin hyvin, että siitä tulee aika huomaamaton. Mä oon neulannut kiinni tämän toisen lisäkappaleen ihan samalla tavalla, mitä tein äsken tuon ensimmäisen kanssa. Mä asettelen tämän keskikohdan niin, että se on siisteä huomaamaton. Ja nyt mä vähän lyhennän tätä, mutta jätän pikkasen ekstraa vielä tässä vaiheessa. Ihan ensimmäisenä mä tuun ompelemaan nämä 2 lisäkappaletta kiinni toisiinsa tästä keskikohdasta. Mä huolittelen sen sauman ja sen jälkeen mä ompelen tämän koko lisäkappaleen kiinni tähän helmaan. Lopuksi varmistan vielä, että hame on tasaisesti 92 senttiä pitkä joka kohdasta. Eli jos jossain on pidempi kohta, niin mä tasaan sen ja tältä pitäisi näyttää puolikello hame. Eli kuten näet, niin sitä lisäkappaletta on aika vaikea löytää tästä kuosista. Nyt kun meillä on 1 kokonainen hamekappale, niin aloitetaan ompelu tekemällä 2-kertainen päärme hameen avoimiin reunoihin. Eli käännetään kerran ja sitten vielä toisen kerran tätä nurjaa puolta kohti. Sä voit merkata saumanvarat tähän koko matkalle. Mä itse käänsin noin sentin ja sitten vielä toisen sentin kummastakin reunasta. Taittelet ne nurjalle puolelle ja voit laittaa nuppineulat
ja vaikka silittääkin vielä, että se taite pysyy paikoillaan. Kun olet saanut molemmat reunat valmiiksi, niin ommellaan tämä päärme kiinni ihan taitteen reunaa pitkin. Ja toista sama kumpaankin reunaan. Molemmat avoimet sivut on nyt viimeistelty. Meillä on tässä päärmeet. Nyt puuttuu enää helman huolittelu sekä vyötärökaitale. Aloitetaan mittaamalla hameen vyötärö. Mulla se on 64 senttiä taitteella, eli koko hameen vyötärö on 128 senttiä. Mä kerron tämän luvun 2,5 ja siitä tulee 320 senttimetriä. Mulla on enää ihan pieni pala kangasta jäljellä, joten mä leikkaan tämän vyötärökaitaleen osissa, jotka mä sitten yhdistän. Mä haluan, että mun vyötärökaitale on 4 senttiä leveä. Ja koska mä leikkaan sen taitteelta, niin siihen tarvitaan siis 8 senttiä. Sen jälkeen mä lisään 1,5 senttiä samanvaraa kumpaankin reunaan. Eli yhteensä mun vyötärökaitale on 11 senttiä leveä. Mä mittaan tämän 11 senttiä nyt ja leikkaan ensimmäisen kaitaleen. Ja sen jälkeen mä käytän tätä mallina ja leikkaan lisää näitä kaitaleita, kunnes mulla on tarvittava pituus kasassa. Mä yhdistän nämä kaitaleet toisiinsa, oikeat puolet vastakkain, 1,5 sentin saumanvaralla. Ja sen jälkeen ommellaan nämä lyhyet sivut kiinni. Tässä on nyt mun vyötärökaitale. Silitin nurjalle puolelle tukikankaan, jonka jälkeen taitoin tämän ensipuoliksi. Ja sen jälkeen vielä silitin kummatkin saumanvarat sisäänpäin. Vyötärökaitaleen päissä käänsin reunat myös sisäänpäin, jotta niistä tulee siistit. Mun hame on nyt taitteella. Täältä löytyy nämä avoimet sivut ja tää on se keskikohta, jossa on taite. Niin mä teen pienen vekin tähän keskikohtaan, jonka mä taas yhdistän vyötärökaitaleen keskikohtaan. Eli asetetaan nämä keskikohdat yhteen. Ja mä siis laitan tämän hameen tänne vyötärökaitaleen sisään ja neulaan kiinni. Mä aloitan keskeltä ja jatkan toiseen reunaan. Sen jälkeen mä palaan takaisin keskelle ja jatkan tuonne toiseen reunaan. Tämä vyötärökaitale on siis noin 2,5 kertaa tämän hameen vyötärön pituus ja mun omaan vyötärön verrattuna 3 kertaa yhtä pitkä kuin mun vyötärön ympärys. Olen melkein saanut yhden puolen neulattua ja nyt mä toistan saman tuolle toiselle puolelle. Tässä on tämä hameen keskikohta. Mä ompelen ensin keskikohdasta yhteen päähän. Sen jälkeen palaan takaisin tähän keskikohtaan ja ompelen samalla tavalla toiseen päähän. Mä yritän ommella ihan tätä kaitaleen reunaa pitkin, jotta tästä tulee mahdollisimman siisti. Jatketaan tästä kaitaleen loppuun saakka. Ja kun mä pääsen ihan tonne loppuun, niin mä lopuksi ompelen vielä sen pään kiinni. Koko vyötärökaitale on nyt ommeltu kiinni. Mä mietin tätä tehdessä, että olikohan tää tukikangas pikkasen liikaa. Mä olisin ehkä voinut silittää sen vaan puolikkaaseen vyötärökaitaleeseen, eli ei siihen koko vyötärökaitaleelle. Mutta käytössä tää on oikeastaan ollut ihan tosi mukava. Eli voit hyvin myös silittää sen tukikankaan koko vyötärökaitaleeseen. Nyt meiltä puuttuu enää helman huolittelu. Mä oon jo saumuroinut tän ja nyt vaan käännetään saumuroitu helma nurjalle puolelle ja ommellaan kiinni. Mahdollisimman läheltä reunaa. Mä itse ompelin sen noin 2 millin päähän tuosta reunasta. Tästä näet vielä vähän lähikuvaa. Tää helman huolittelu vie jonkin verran aikaa, koska tää helmaa riittää. Meidän kietaisuhame on nyt valmis ja tätä samaa hametta voi käyttää eri kokoiset ihmiset. Hame siis vain kiedotaan ympäri ja solmitaan nauhat.
Sen jälkeen voit asetella tuota vyötäröä ja tuota kietaisukohtaa vähän paremmin. Sen kietaisukohdan voit jättää eteen, sivulle tai taakse. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!